Päivänjohtaja, nyt on kuule semmonen asia, että minun on tapaturmaisesti humaltuna, enkä pääse tänään töihin. Älä huuva, hyvä mies, kyllä tässä on tusko jo ilman sinun rääkymistäkin, kun no ne lehovat ollut niin kahejumissa. Minä menin vyssärille, niin kuin sinä sanoit. Sanoin, että laita viinipullon korkki hampaitten väliin, se rentouttaa. No ilmeisesti se unohti sanoa, että se voisi ottaa niin etukäteen irti sen viinipullon korkin. Niin, no minä sitten laitoin korkin hampaitten väliin. Vetäisi irti, niin tiedätkö sinä mitä siinä alkaa käydä. Jalojuoma alkaa valua ja vaistomaisestihan sitä ihmisen polo nielassoo sen nesteen, kun muuten sitä hukkuu skumppa. Ja vaikka se ei olisikaan ehkä maailman kurjin tapa lähteä, niin ei se maailman kivonkaan tapa ole lähtenyt. Minä sitten nieleskelin koko pullon siinä, että siihen huku ihan puhtaasti tapaturman humaltuminen, että varmaan tämä päivä mennään ehkä hyvällä, huonolla turilla huominen, niin että laitatko sinä sen saikkulapun sinne parakanlaskentaan heti etukäteen? Mutta kyllähän se oikeassahan se oli se fysioterapeutti, kyllä se kummasti rentoutti, kun se viinipullo laittoi tonne korkein. Elä!